kiekko ja nappuu kiekko maaliin! Tappalla kiekko laitunen jää Kuusen autoon. Kuusen on tulee paikkaan ja siinä on Martin Kiekko. Christian Kuusen. Pelaajalla tulee iskemään Tappara kiinni ja Kuusela lavoittelee yhteen nollaan. Kristian vaihtopenkille viittasi, mäkin hyppää sisään ja näin mukaan. Sitten pomppii Kuusela ja Kuusela! Kristian Kuusela nostaa kiekon sisään. Syöttö tulee ja kiekko